Mä oon Pakpa ja nyt ois vuorossa vähän niin kuin, miten se selittäisi, niin kuin te näette, siinä on Among Us-hahmo, mutta tää on vähän niinku, millainen Among Us olis Five Night-pelinä, kyllä, miten tää saa auki? Tervetuloa The Factory! Sä oot tällä hetkellä Mine Lobbyssa, eli älä ikinä lähde tosta security-huoneesta. Se on ainut huone, missä on niinku lamppu. Nää jutut on todella aktiivisia pimeissä paikoissa. Ne tappaa sut, jos sä lähet huoneesta. Herttinen! Ollaanko me ready? Hei, mä menin pimeää käytävää pitkin. What do you mean? Ei, tossa se paha venttiili. Okei! Eli tässä on nää käytävät. Missä se oli siis se paikka, missä se venttä? Tämä? Ei. Mä en... Niinku... Tässä on venttiili, okei. Mutta kun tässäkin on venttiili. Mä en enää muista, mikä venttiili johti suoraan. Hetkonen. Apua, hei, tää ovi aukeaa pian. Hei! Mitä? No tämähän menee hei tosi hyvin. Mitä mä korjaan tän? Anteeksi. Hetki pieni. Mä sain just tällaisen tosi vaikea Mä sain maailman vaikeimman tehtävänä heti alkuun. Mitä tapahtui? Mua pelottaa. Okei, mä en nyt Hei, mitä ihmettä? Eihän se oli okei, että ne sörkkii. Eihän tää oo... Häh? Menee! Mitä? Häh? Siis mitä? Siis... Häh? Apua! Meinasko se näitä? Oh no, mä kuolen. Meinasko se näitä? Siis mitä äsken tapahtui? Se niinku... siis vaan häppäneet. Mä laitoin, mä yritin. Mitään ei tapahtunut. Mä kuolin. Ei, toisin sanoen. Mä kuulen, kun ne menee venttiiliin. Mä haluan kattaa flässätä. Hyvää! Mä flässäsin jotain. Mut eihän se auttanut. Hetkonen. Täältä on tulossa joku. Ai, sitä pitää painaa pohjaa. Okei, nyt kuunnellaan. Jos mä nyt kuolen, niin... Siis kauanko sitä typerystä pitää oikein odottaa? Mä luulen, että tulee saman tien, kun mä meen siihen. Mut ei, se käveli siihen ja jäi odottamaan, että mä tuun tänne. Mä tuun tänne huoneeseen. Siis kukaan teistä ei liiku. Mä haluan koittaa flässätä sua. Okei, mitä ei tapahdu? Niin piti säikähtää, kun mä flässään. Kuka ei ole säikähtänyt mun flässäystä? Sillä on tuolla tommonen hieno heebo. No ehkä mä menen taas tätä lataamaan. Tätä. Mä kuulen askelia. No nyt täältä on tulossa joku. Sovitaanko nyt, että sä tuut tänne ovelle? Ai, tossa on kello. Mä huomasin vasta nyt. Mä kuolen. Taas. Toi ovi aukeaa ihan just. Okei, mä kuolin. Nonni. Mä kuolin. Tule vain. Minä olen täällä tyrkyllä sinulle. Vai saanko mä vielä mahdollisuuden? Eli, häh? Liikaa kameroita, liikaa robotteja. What do you want from me? Joo, tää on ihan mahoton. Onks se kävelläs Mä säikäytän sua. Ei se Okei, se säikähti. Se oikeesti säikähti, nice. Siis mä en tiedä, Mulla on toinen kuuloke rikki, joten mä en kuule näitä ääniä. Okei, mä kuolen. Siis molemmilla puolilla tulee joku. Molemmilla puolilla oli yksi. Molemmilla puolilla oli yksi. Mitä mä tommoista tilanteessa teen? Mä saan yhden oven kerrallaan kiinni. Niin, no tossa tilanteessa mä olisin toki voinut flässätä sitä henkilöä, mutta millä sinä flässät, kun sähköt menee? Okei, hän on menossa venttiiliin. Hän meni venttiiliin! Okei, se ei tainnut tulla tähän venttiiliin. Okei. Mä oon vielä elossa. Mä ihmettelen sun...
Ai okei, toi ovi on siis aivan sama. Okei, mä kuolen, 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 mä kuolen. Kuka koputtaa ovea? Kuka koputti tätä ovea just? Oh my god. Joku oli äsken niin lähellä mun takapuoltani. Mä en voi... Hei, nyt on... Mitä? Mut ei! Älkää tulko tänne! Tää on aivan mahdoton! Mä ees kattonut kellonaikaa, mä pääsin, mutta niistä tulee aivan liian nopeita. Voiko tän muka ees päästä, herttinen? Mä inhoan tät... Okei, joku meni venttiiliin. Onks se tuossa tänne oikeesti? Mene pois! Hän lähti. Taas joku tulee. No nyt täällä oikeesti tuli joku. Siis... Häh? Tosta äänestä ei tiedä, että oliko se niinku tulos vai oliko se menos. Mä tiedän vaan se, että... Mä en syödä sanoja tähän oveen. Okei. Mä en voi flässätä tai mitään. Mistä sä tulit? Mitä? Ai se tuli venttiilistä, kiva. Eli koitetaanpa nytten pitää kuulokkeet korvissa, niinku tästä niinku nappikuulokkeet. Jos mä rupean huutamaan jotakin ekstra lujaa, se johtuu siitä, että mä en oo tottunut siihen, että mulla on kummakin korvat. Niinku kuulossa. Niinku, jos ymmärrätte mitä meinaan. Mut tota... Oh my god. Tuntuu tosi oudolta pitää tällaisia kuulokkeita ja puhua. Ketään ei näy. Tule... No niin, tule koputtele. Mitä? Mistä sä tulit? Kukaan ei mennyt venttiiliin. Ääniä ei kuulunut. Kukaan ei tullut toiselta puolelta. Latausovi oli kiinni. Kuka ihme tuo oli? What? Mä kuulin ääntä tältä puolelta. Okei, mä kuulin sieltä taas ääntä. Siis onko se venttiili? Aa! Herttinen! Baha! Joku on mun takaovellani, poisenkös. Joku on takana ovella! I don't like this! Mitä? Mut mähän just sähköstin sun pois. Häh? Mä en tiedä mikä mun ennätys on, paitsi sitten kun mä muokkaan, mutta sen mä tiedän, että mä en sen pidemmälle nähtävästi pääse, koska... Joko se johtuu siitä, että... Tätä pitäisi pelata joku 10 tuntia putkeen ja siinä ajassa päästä läpi, kun en mä tiedä, oppii kaikki noi äänet 100% tai se, että olisi vähän paremmat kuulokkeet, I don't know, tai kaikki nuo yhteen, joko tai kumpikampi, jompikumpi. Mutta jos te olette itse kokeiltuja peliä, niin no, nimi löytyy videon alta niin kuin aina. Kertokaa mielipiteitä, muistakaa painaa nattia eli peukkua, laittaa sitä tilausta ja kelloa päälle, niin ette missään videoita. Trust me, se kyllä ilmoittaa, koska mullekin se ilmoittaa. Mut joo, moikka!